Rynnäkkötykki Sturm 40 jatkosodan aikana vuonna 1943-1944 Suomeen hankittiin näitä rynnäkkötykkejä yhteensä 59 kappaletta Saksasta. Melkein kaikki vaunut ehtivät ottaa osaa Karjalan kannaksen suurtaisteluihin kesällä 1944. Tämä nimenomainen vaunu osallistui Tali-Ihantalan taisteluun ja vaurioitui lievästi juhannuksen aikaan 1944 venäläisen vaunun osumasta telakoneistoon. Rynnäkkötykit tuhosivat yhteensä 82 vastustajan panssarivaunuja, itse menetettiin vain 8 vaunua. Sodan jälkeen vaunut olivat vielä palveluskäytössä aina vuoteen 1966 asti. Tämä vaunu painaa 24 tonnia, siinä on 300 hevosvoiman moottori, huippunopeus huikeat 40 kilometriä tunnissa, miehistöä 4, johtaja, ampuja, lataaja ja ajaja. Seuraavaksi kentälle ajaa Leopard 2A4 taistelupanssarivaunu. Näitä taistelupanssarivaunuja ostettiin Suomeen Saksasta vuonna 2003 124 kappaletta. Varusmieskoulutus näille vaunuille annetaan panssariprikaatissa ja vaunumiehistöjen palvelusaika on 12 kuukautta. Leopard-taistelupanssarivaunussa on 120 millin panssarivaunu-kanuuna. Painoa sillä on 55 tonnia. Miehistöä 4, johtaja, ampuja, lataaja ja ajaja. Moottori on 47,6 litran V12, joka kehittää 1500 hevosvoiman tehon. Ja näin Sturm rynnäkkötykki peruuttaa asemasta. Ja siihen vastapainoksi hieman leopardimaista ketteryyttä tulee tässä. Huippunopeus tällä Leopard-taisteluvaunulla on noin 70 kilometriä tunnissa ja peruutusvaihteellakin se kulkee 30 kilometriä tunnissa. Arvoisa yleisö, tervetuloa tutustumaan näihin panssariprikaatin